päivä. Se on Emsku täällä. Joo, se on Emsku täällä. Tänään me pelataan The Babyin Yellowta joo. Et vahitaan tänään vauvaa. Joka on paha. Mä oon pelannut tätä ennen. Joo. Mutta mä poistin sen video. Aivan paskoja kaikki. Joten mä ajattelin nyt vaan pelata toisen kerran. En mä tiedä miksi. Oottakaa hetki. Joo, on meinannut saada pysäytettyä tänne. Mennään hemmettiin. Hei. Halu hemmetti. Mä vaan ovet. Ne ei aukee. No niin, nyt ne aukes. Pitkästä aikaa. Jaha. No sitten. No niin. Hei. Tää mitä? Haluatko sä lentää? No niin. Ui. Sori. Laitetaan sun tuuni. Äsken kun mä heitin sut, niin sä rupesit itkemään. Mut nyt susta tuli iloinen. Joo, mitä? Hyi saa. Niin, mä unohin tää. Sori. Ota nyt. Noniin. Otetaan tällainen. Viimeksi kun mä pelasin tätä, niin mä kyllä ihan ekaksi koettiin se lammaskirja tästä. Eiku, tää pupukirja. Hei. Mä herätän sut. Ei vittu. Tää puhelin oli hiljalla. Se on sitä lujemmalla. Sä saas sulla tuo ripaja. Joo, mitä helvettiä. Niin joo. Sulla sä oot niinku Enderman, eikö niin? Mitä vittu? Sä et enää tarvikaan tätä. Tää oli 1000 euroja maksava. Jaha. No ku hyvin. Ja et enää itke. Se taas aukas. No niin. Oi jumo. Äitke.
Istu siinä. Laitetaan se sinne. Eikö mä juottanut sua? Niin tonne. Häitään sut. Ei vittu. No ei sitten heitä. Niin kun sä oot tollanen demoni. No jos sä oot sellainen demoni, niin eihän kukaan sua voi vahtia. Eikö mä osaa oikeesti heittää? Noni. Moro. Mä laitoin sulle. Tämä. Mikä nyt? Se meni hulluksi se vauva. No, jaha. No nyt me nukahettiin ja se oli siinä. Mä vielä pelaan tätä, joo. Tää video on nyt tässä. Nähdään ensi videoissa ja muista tilata kanava, ja tykkäätte tietysti videosta. Tai tuo demoni vauva tulee yöllä sun kotiin ja herättää sut. Sä säikäät ja sä kuolet. Ja, no, adios.